No niin, morjetta taas pitkästä aikaa. Näette välillä mun naamaakin nyt täällä YouTuben puolella. Mulla on tullut nyt sen verran uusia tilaajia tänne YouTubeen, että mä ajattelin tehdä pitkästä aikaa tällaisen kysymysvastaus eli Q&A-videon. Ja tällä kertaa saitte esittää näitä kysymyksiä tuolla Instagramin puolella. Ja mulla on tosiaan täällä puhelimessa kysymykset, joten mä luen täältä ne. Ensimmäinen kysymys on, että mikä on sun lempihevosrotu? Mun lempirotu oikealla hevosilla on just ehkä joku ratsuponi ja keppihevosilla sitten ranskan ratsuponi. Keiden käsialasta tykkäät eniten? Mun täytyy tunnustaa, että mä oon viime aikoina seurannut keppihevospiirejä tosi huonosti. Eli mä en oo oikeastaan seuraillut, että mitä kepparipiireissä tapahtuu ja keitä tekijöitä ylipäätään enää on. Ja mä en ehkä tällä hetkellä osaa sanoa just, että kenen käsialasta mä tykkään. Ja sit just edellisiin, mitä mä oon ehkä joskus vastannut, niin niiden tekijöiden käsialat on saattanut muuttua sen verran, että ei ole enää se oma tyyli tässä sellainen, mistä mä tykkäisin. MP-realistiset harrastajat, eli taas ne varmaan tarkoittaa sellaisia, jotka esimerkiksi ruokkii keppareita vielä laitumella silleen. No siis sekin on ihan, siis onhan se yksi harrastuksen muoto just, että sä harrastat realistisesti myös keppihevosia. Ja en mä tiedä, ei siinä ole mitään väärää. Että jokainen saa harrastaa omalla tavallaan, että keppihevoset ei rajoitu vaan vaikka ratsastamiseen tai käsitöihin. Kuinka vanha olet? Mä oon tällä hetkellä 20-vuotias, mä oon syntynyt kesäkuussa 1999, eli ensi vuonna täytän 21 vuotta. Opiskeletko tällä hetkellä tai teetkö jotain työksesi? Mä oon tosiaan vuosi sitten valmistunut ylioppilaaksi lukiosta, ja tällä hetkellä mä opiskelen ammattikorkeakoulussa agrologiksi, eli maatalousalaa. Ja just aloitin nyt tänä syksynä opinnot. Ja tuossa mulla oli noin vuoden verran välivuotta lukion jälkeen, niin mä olin sitten töissä. Ja lähinnä tuli tehtyä raksasiivoojan hommia. Ja välillä vähän ylläpitosiivoustakin siinä, mutta se ei ole niin se mun juttu, että mä tykkään enemmän olla raksalla. Mistä kepparin värityksestä pidät eniten? Mun täytyy myöntää, että edelleen just tällainen punarautias on se mun lemppariväri, niin kuin tässä nyt Jupilla näemme. Elikkä ihan perusrautias, punarautias on hyvä väri. Ja musta tuntuu, että se ei ole muuttunut siitä mihinkään monessa vuodessa. Että mä oon aina tykännyt noista punarautioista. Mut sit jos pitää sanoa joku tavallaan erikoisväri, ehkä joku sellainen kevyt papurikkokuviointi jollekin just vaikka rautiolle pohjalle, niin ne on ihan kivoja. Kyllä se on varmaan papurikkokuviointi, mutta ei täys papurikko, sillä on vaan osittainen papurikkokuviointi. Sitten on, että ratsastatko oikealla hevosilla? Mä vastaan edelleenkin, että mä en harrasta hevosia millään muotoa. No jos nyt joku laskee keppihevoset hevosharrastukseksi, niin sit periaatteessa, mutta en edelleenkään harrasta oikeita hevosia. Mä kävin toki tuossa kesällä nyt pitkästä aikaa ratsastamassa pari kertaa, mutta sitten tuli vähän kaikkea muuttujaa, niin sit se taas vähän jäi. Pienempänä mä oon sit kyllä ratsastanut ja hoitanut ravihevosia tälleen. Kuka on sun lempihevonen? Mun lempihevonen on varmaan edelleenkin Jupi, mutta mä oon nyt alkanut viime aikoina tykkäämään hirveästi myös Soakerista. Ja tää oli siis omista hevosista, mutta sitten jos pitää muiden hevosista, niin tässäkin tulee se, että mä oon ollut aika kauan ikään kuin ulkona noista kepparipiireistä, että en oo seuraillut vaikka Instagramissa tyyppejä, niin mä en enää muista oikeastaan mitä hevosia on. Mutta no, jos nyt joku pitää sanoa muiden hevosista, niin kenttätalli Hiutaleen Tiikeri, joka on myös mulla asunut. Jotkut voikin muistaa vielä Tiikerin. Teetkö tilareita ja mitkä on niiden hinnat? Kyllä, mä teen tilaushevosia ja myös varusteita. Hinnat löytyy mun tilaussivuilta Sierra Hobby Horses. Ja linkki tähän löytyy descriptionista, mutta se on sierrahobbyhorses.blogspot.com. Ja normaalikokoiset, eli about tämän Soakerin kokoiset hevoset, eli kolmipalaiset suulliset, niin ne on lähtien 80 € tällä hetkellä. Ja hevosten hintaus vaikuttaa mitä merkkejä tulee. Esimerkiksi Soakerilla nyt on Badgerface, niin se on vähän erikoisempi merkki, joten siitä tulee periaatteessa lisähintaa. Mutta Jupilla esimerkiksi on pelkkä tähtipiirto, niin se menee siihen 80 kategoriaan, eli 80 on maksimissaan merkeistä esimerkiksi lähisi
Ja sit just kaikki, jos haluaa värillistä silmää, heräsilmää, pitempää harjaa, paksumpaa harjaa, tummennuksia tällaisia, tai vaikka paprikkakuviointia, niin niistä tulee sitten aina lisähinta. Ja tosiaan tilaussivulta löytyy kattava hintakategoria niille, joten kannattaa sieltä käydä katsomassa. Ja sitten näköjään taas tämä peruskysymys, mikä tulee aina. Eli kauanko on harrastanut keppareita ja mistä tavallaan aloitin tai sain... Mistä sait inspiraation aloittaa kepparit? Eli no, lähdetään siitä, että mulla oli 1-vuotiaasta lähtien on ollut se yksi puukeppari, toki mulla ei ole enää sitä. Ja tosiaan pienenä aina leikin sillä ja sitten jossain kohtaa mä en osaa kertoa, että missä kohtaa se muuttui niinku harrastukseksi. Mutta sen mä tiedän, että 2005, kun mä olin 6-vuotias, silloin mä perustin ekaa kertaa keppiostallin, joten viimeistään siinä kohtaa voi sanoa, että mä oon niin alkanut harrastaa keppareita. Onko tallisi nimi muuttunut vuosien varrella? Kyllä. Ihan ensimmäiseksi mun tallin nimi oli Ponilaakson talli tai Ponilaakson keppiostalli. Mä en edes muista tarkasti kummin se meni. Ja voisin kertoa tarkemmin nyt niin kuin historiaa. Eli Ponilaakso perustettiin silloin 2005. Ja silloin mulla oli aika vaihtelevia määriä hevosia. Ja suht aktiivisesti ratsastin. Me pidettiin äitin kanssa sellaista jotain kepparikerhoa tai tällaista, jossa sitten kävi muutamia mun kavereita, niin siinä aikana on pidetty myös mun tallin ainoita kisoja, jos leirikisoja ei lasketa. Ja tähän mä nyt en muista enää tarkkaa vuotta, mutta 2010-2013 välissä ehkä se muuttuu Koho tai Kytömäki nimeksi, eli meidän tilan mukaan. Ja siinä vaiheessa mulla oli aika paljon keppiosia, mä tykkäsin niinku keräillä niitä hevosia ja mulla oli oikeasti hirveitä määriä, varmaan 30 ainakin parhaimmillaan. Sitten toinen nimi oli vaan hyvin lyhyen aikaa, eli sitten se vaihtui Koho Hieroksi, tallin nykyisen nimeen. En nyt tähän osaa sanoa vuosilukua, mutta siihen vaihtui ja sitten mä rupesin vähentämään hevosia. Ja mulla on niinku kokonaan ollut tavoitteena pitää sellainen pieni tiivis katros. Missä tulee tallin nimi Siero Hobby Horsas kautta Koho Hiero? Eli mun tallihan nimi on Koho Hiero eli keppiostalli Siero. Ja Siero Hobby Horsas tavallaan sen nimen alla mä teen niinku tilareita ja myytäviä. Ja mut löytää myös someista ja YouTubesta sillä. Ja toi KHT nyt tulee siitä keppiostallista. Ja sittenhän Sieroon liittyy sellainen, että silloin vielä kun oli KHT Kytömäki, niin mulla oli paljon hevosia ja mä olin suunnittelemassa jotain uusia hevosia. Niin mä etin netistä ympäriinsä kaikenlaisia sopivia nimiä ja sitten tyylin Google-kääntäjään kääntelin joitain sanoja. Niin mun mielestä Siero on Italia ja se tarkoittaa valoa. Ja joo. Ja siinä tosiaan samalla kun etin niitä nimiä tuli myös muutamat hyvät tallin nimiehdotukset vastaan sieltä ja sitten päädyin vaihtamaan tallin nimeksi Koho Hiero. Ja itse ainakin olen tyytyväinen ollut siihen tähän asti ja olen vieläkin. Kuinka usein teet myytäviä? Mä yleensä olen pyrkinyt tekemään kuukaudessa 1 tai 2 myytävää. Toki se riippuu siitä, että miten mulla on kiireitä ja miten paljon sit mulla on tilareita tehtävänä. Mutta kyllä mä niinku 1 hevosen kuukaudessa pyrin tekemään. Ja myytävät sitten tulee aina sinne myyntisivuille, joka löytyy Koho Hieron elämää-blogista. Tai sitten sieltä Siero Hobby Horsas tilaussivujen kautta pääsee myös sinne myyntisivuille. Ja no myyntivarusteita tulee sitä mukaan, kun mä päätän myydä jotain omia varusteita. Tai sitten teen uusia varusteita. Mun olisi tarkoitus tässä ennen joulua mahdollisesti käydä noita omia varusteita vielä läpitte. Että sieltä tulisi sitten myytäviä. Mutta mä en ole vielä ehtinyt siihen inventaarioon perehtyä enemmän, koska mulla on ollut hirveästi koulukiireitä sun muuta. Onko sulla poika kautta tyttöystävä? Ja tähän vastaus on, että kyllä, mulla on poikakaveri. Mitä harrastat keppiosten lisäksi? Mä harrastan kesäisin, tai ainakin pyrkimyksenä on harrastaa pyöräilyä, sit kaikkea lenkkeilyä. Just tykkään käydä kaikilla kivoilla poluilla ja sit ihan välillä tuolla ihan metsässä. Sitten mä harrastan valokuvausta. Pääasiassa kesäisin just tulee kuvattua autourheilua. Drifting on ollut nyt 2 vuotta reilusti niin päätoimisena, mitä mä niin valokuvaan. No toki keppareita tulee kuvattua sitten omia kissoja ja luontokuvia tulee välillä otettua. Ajattelin tilata sulta hevosen tyyliin tammikuussa, niin onko silloin tilausjono ja jos on, niin miten siihen pääsee? Elikkä mä otan, tai ainakin pyrin ottaa joka kuukausi 1 tai 2 tilausta vähintään. Niin
joka kuukausi joko yleensä kuukauden alussa tai sitten noin puolivälissä vapautuu niitä tilausjonopaikkoja. Tilausjonon näkee sieltä Sierra Hobby Horses kotisivulta tai siis tilaussivulta. Ja tilaussivulta löytyy ohjeet, miten ilmoittaudutaan tilausjonoon, eli vaikka laitetaan sähköpostissa toi tilauskaavake, joka myös löytyy sieltä sivulta. Ja mullahan siis tilausjonoon pääsee silleen nopeimmat, että kuka laittaa ensimmäisenä viestiä tai tilauksen, niin sitten se pääsee siihen jonoon. Mulla ei esimerkiksi ole arvontaa, niin kuin joillain on tilausjono-arvonnat. Pidätkö vielä leirejä, ja jos pidät, niin onko ikäraja ja kuinka paljon maksaa? Munhan oli tarkoitus tänä vuonna kesällä pitää leirejä, mutta tuli pari pikku muuttuja, en sitten ehtinyt pitää ollenkaan. Niin kyllä varmaan jossain vaiheessa mä tuun pitämään leirejä, jos mulla on joku kesä sellainen aika. Ensi kesänä mä en pysty pitää, koska mulla on opiskelujen puolesta maatilaharjoittelu, mulla menee koko kesä siinä. Mutta jossain kohtaa mä todennäköisesti tulen pitämään vielä leirejä. Ja en nyt sit osaa ikärajoista yhtään sanoa enkä hinnasta. Mut tälle vuodelle mä ajattelin hinnaksi jotain niinku 30–50 €. Mä en ehtinyt sen tarkemmin ajatella, mutta siihen just kuuluu ruuat ja kaikki opastetut ratsastustunnit sun muut. Ja ikäraja, no mä oon itse 20-vuotias tällä hetkellä, niin aluksi mä mietin just jotain 13, mutta sitten kun tuli paljon niitä, jotka olis ollut niinku nuorempia ja halunnut silti, niin en mä tiedä sitten, miten mä tuun tekemään sen ikärajajutun, tai tuleeko ylipäätään olla ikärajaa. Ratsastatko enää keppareilla? En ratsasta, en ole moneen vuoteen enää ratsastanut aktiivisesti. Vielä pari viimeistä vuotta ehkä mä niin kuin silloin tällä ratsastin kavereiden kanssa, mutta nyt tänä vuonna mä en oo. Keväällä me taidettiin pari kertaa Lauran kanssa käydä ratsastamassa, mutta en oo nyt ratsastanut keppareilla oikeasti moneen kuukauteen. Ja sit kysytään, että minkä takia en ratsasta keppareilla. Niin, no mä oon 20-vuotias, mulla ei niinku riitä mielikuvitus enää siihen ratsastamiseen, että mä teen näitä niinku vain käsitöönä, jos tilauksista myyntiin. Ja no sit mulla on nyt näitä oheisjuttuja, kuten YouTube tässä, jota mä sit liitän tähän mun harrastukseen. Mutta siis siinä, että joku ratsastaa keppareilla ja niinku joku tykkää siitä, niin siinähän ei oo siis mitään väärää. Älkää käsittäkää väärin. Täällä on hyvä kysymys. Mitä teit kesällä? Tää varmaan liittyy siihen, että mä en hirveästi ole nyt julkaissut mitään blogia, enkä hirveän aktiivisesti YouTubeenkaan. No kesällä mä reissasin jonkin verran alkukesästä, kun oli suht hyviä säitä. Elikkä siis mä matkustelen Suomessa ihan omalla autolla, roadtrippeä teen. Ja sitten mä kiersin drifting-tapahtumia. On käyty Kuopiossa ja Jyväskylässä ja Kokkolassakin on käyty ja joka puolella Suomea. Ja no sitten mä oon tietysti tehnyt tilareita ja myytäviä. Ei niinku mitään erikoista en periaatteessa tehnyt kesällä. Et niitä samoja juttuja, mitä arkenakin tulee oikeastaan tehtyä. Ja sitten tosiaan mietin siinä heinäkuulle asti niitä leirejä. Mulla ei ollut niinku kesäkuulla aikaa pitää leirejä. Ja sitten heinäkuun alussa mä just mietin, että olisiko niinku mahdollista siinä heinäkuulla pitää. Mut sitten tuli pari pikku muuttoja. Mä löysin mun poikakaverin Botnia Ringiltä drifting-kisoista heinäkuussa alussa. Ja sit se on mennyt siihen, että mä oon tyyli ollut jokaisen vapaa hetken Nurmijärvellä tai sitten se on ollut täällä. Niin ja sitten toki mä olin koko kesän alkusyksyyn astikko vai loppukesän asti, niin mä olin töissä. Ja sit käytiin justiin kaiken ylimääräisen ajan suunnilleen matkusteluun ja tällaiseen omaan tekemiseen ja sitten tietysti tilareita ja myytäviä tein. Keitä sun tallissa asuu? Ja mä tiedän nyt tässä kohtaa, että te ette jaksa mennä mihinkään mun kotisivuille katsomaan näitä hevosia, joten mä yritän ainakin näyttää teille kuvat nyt tässä samalla, koska mä en kaikkia nyt pysty tänne hakemaan. Elikkä mun tallissa asuu tällä hetkellä tosiaan 5 hevosta. Tässä on Jupi, se mikä mulla on täälläkin. Ja se on tosiaan Ranskan Ratsuponi Ori. Sitten tulee Soaker, mikä on tossa noin. Se on kans Ratsuponi Ori. Sitten meillä on Allegro, Holstein Ori. Ja Poju andalusialainen. Nadia ei ole enää. Ja
Tuikku, Suomen hevonen. Tuikku on tällä hetkellä ainut tamma mun tallista. Elikkä tämä Nadia, niin tämä on justi myynyt. Elikkä mun tallissa asuu Jupi, Soaker, Valekro, Poju ja Tuikku. Ja joku on näköjään kuullut, että mä oon myynyt Nadian, niin kysymys, miksi myyt Nadian? Koska mä en ratsasta näillä kepparilla, mä en periaatteessa tee niillä oikeastaan mitään, ne on vaan niinku sellaisia edustusponeja ja sitten no Jupilla on tosi paljon tunnearvoa, niin mä en halua sitä esimerkiksi myydä. Mutta myin Nadian, koska se ei niinku enää ollut sellainen mun tyyppinen hevonen ja sitten mä tarvin rahaa, jota mä sain Nadian myymisestä. Ja sit just se, että mä halusin vähentää mun hevosia, mikä on oikeastaan ollut niinku koko kohotesieron ajan, että mä oon pyrkinyt vähentämään sitä mun hevosmäärää. Ja mun mielestä 5 on sellainen oikein sopiva. Mikä on sun lemppari kaikista tämän vuoden myytävistä? Nyt teitettiin kyllä paha kysymys, mä en edes muista mitä kaikkea myytäviä mä oon tehnyt. Mut joo, mä ehkä tiedän. Jos tää nyt oli edes tänä vuonna tehty, mulla on joku muistikuva, että mä oon tehnyt tän tänä vuonna, tai sit loppu viime vuonna, en ole varma, mutta tää KHT Dairalle on mennyt tämä. Toi oli aika kiva. Mun on vaikea sanoa oikeesti, kun mä en muista, että mitkä oli myytäviä, mitkä oli tilareita. Mut sitten on tää Kurle, joka mulla on tällä hetkellä myynnissä. Niin tosta mun mielestä kans tuli ihan kiva. Mikä on sun tekemistäsi tilareista suosikki tältä vuodelta? Ja tästä löytyy blogista ainakin, pitäisi löytyä kuvia siihen mennessä, kun mä oon tän videon julkaissut. Niin se oli toi Slovakiaan lähtenyt paburikko-kuvioinen hevonen, jolla piti tehdä varjostuksia ja kaikkea tällaista vähän erilaisempaa, mitä mä en oikeastaan ole ennen päässyt niinku tekemään. Niin se on ehkä niinku lemppari tilareista, tykkäsin hirveästi sen ulkonäöstä ja siitä tuli sellainen onnistunut mun mielestä. Ja no, tähän mennessä tehdystä, että tästä mä nyt vielä teen tänä vuonna hevosia. Sitten on, miksi lopetit leirien pitämisen? No, tähän mä nyt periaatteessa vastasinkin. Mutta sehän oli alun perin, että miksi mä niinku en pitänyt, oliko se nyt toissa vuonnako leirejä, niin oli se, että mulla meni oikeastaan leireihin se kaikki aika siitä mun kesälomasta ja mä halusin niinku pitää sellaisen vapaamman kesäloman välillä, että sais just matkustella ja tehdä kaikkea muutakin kuin kepparijuttuja ja pitää niitä leirejä. Koska mä olin 4 kesää, kun mä pidin putkeen leirejä. Ja no tänä kesänä nyt oli työt ja kaikkea tällaista, niin sitten tänä vuonna mä en vaan ehtinyt pitää. Ei löytynyt sitä ajankohtaa. Olisin kyllä varmaan pitänyt, jos vaan olisi ollut aikaa. Niin ja lisätäkseni vielä tuohon mitä tein kesällä, miksi en ehtinyt pitää leirejä, niin olin paljon myös siis Kalajärvellä. Mulla oli tänä vuonna vuosipaikka siellä asuntovaunulla siis, mun paapan asuntovaunulla, niin siellä sitten vietin kanssa paljon aikaa. Ja ensi kesäksi myös otan sen vuosipaikan. Ja että en tiedä missä välissä mä siellä ehdin olemaan, mutta kai joku muu perhe ja se ehkä ehtii sitten sinne menee. Sitten tulee hyvin laaja kysymys, mitkä ovat suunnitelmiasi ensi vuodelle 2020? No, en ole vielä hirveämmin ehtinyt miettiä mitään suunnitelmia, mutta suunnitelmissa olisi jatkaa opiskella ja sitten no kesällä nyt on pakollisena toi maatilaharjoittelu. Todennäköisesti mä menen kesäksi mun poikakaverin työ, mä saan Nurmijärveltä ehkä harjoittelupaikan tai harjoittelupaikkoja. Niin mä olisin niin kuin siellä ja sitten viikonloppuisin vapaapäivinä varmaan pakko käydä siellä Kalajärvellä, ettei mene vuosimaksut hukkaan. Ja no reissata pitää tietenkin, sitten tietenkin mä teen tilareita myytäviä, ainakin yritän tehdä siinä välissä. Ja no, ei oo nyt mitään lukkoon lyötyjä suunnitelmia sellaisia vielä, jotta voisin hirveän tarkasti kertoa. Mut noin nyt ainakin tuli mieleen, että kuinka usein oot menettänyt hermoskeppareitten kaa? Niin kun hevosia ommellessa. Kyllä en nyt niinku pitkiin aikoihin oo hermojani menettänyt tai jota olisi ärsyttänyt joku vaikka hevosen tekeminen. Mut kyllä niinku joskus aikaisemmin. Mutta varmaan silloin ennen kuin mä aloin tekemään tilareita, että mä vasta niinku tavallaan harjoittelin, niin silloin on saattanut mennä hermot, just jos tuli vaikka vinoja hevosia tai tällaista ei jotain osannut, niin silloin on saattu mennä hermot. Ja no kisoissa ei ole mennyt hermot tietääkseni koskaan, eikä leirillä. Mut sit varmaan joskus yksin ratsastessa on voinut mennä, jos ei vaan suju kerta kaikkea ja kunto on ollut huono ja tällaista, niin sitten on ehkä voinut mennä hermot.
Milloin aloitit tubettamisen? Mä siis ensin tein videoita vaan niinku mun blogin sivulla tai sinne blogiin johonkin juttuun liittyen. Että mä silleen sen YouTuben takia en tehnyt niinku videoita. Mutta ensimmäiset videot, jotka nyt täällä on julkaistu 5 vuotta sitten, eli 2014 vuonna on ainakin mun kanavalle tullut ensimmäiset videot. Joten kai se voisi laskea, että mä aloin niinku videoita tekemään silloin. Mutta mulla oli hyvin pitkään aikaa, että mä en laskenut itteni tubettajaksi, koska mä en milloinkaan niinku päättänyt, että musta tulee tubettaja. Ei tullut vaan sellaista, että hei nyt mä alan tubettaa ja silleen, kun mä tein just sinne blogiin niitä videoita. Mut joo, sitten kun rupesi tulemaan tilaajia ja selkeästi ihmiset tykkäs mun videosta, katsoi mun videoita, niin no jossain vaiheessa en mä tiedä tarkkaan rajoittaa, milloin se muuttui tubettamiseksi. Ja kuten moni on varmaan huomannut, niin mä en oo ollut sitoutunut tähän tubettamishommaan ennen kuin mulle tuli 10 000 tilaa. Siinä vaiheessa mun oli pakko myöntää, että hei, ehkä mun kannattaisi tavallaan panostaa tähän tubettamispuoleenkin vähän enemmän. Ja nyt mä pyrin, että mä teen vähintään 1 videon kuukaudessa. Mut sitä on välillä vähän vaikea asettaa just kun on kaikki koulukiireet ja tällaista. Mut mä yritän tehdä 1 videon kuukaudessa. Ja mahdollisuuksien mukaan just enemmän, jos on vaan aikaa ja mahdollisuuksia. Aiotko vielä myydä joitakin tallishevosia? Ei nyt varmaan niinku lähiaikoina ei ole tulossa myyntiin, kun mä nyt Nadiankin myin justiin. Mutta mä oon melko varma, että jupia, tuikkua ja todennäköisesti soakeria mä en varmaan tuu myymään monen vuoteen, jos ollenkaan. Mutta mä haluan kuitenkin pitää edes muistona sit joitain hevosia. Koska kepparithan on ollut tosi iso juttu mulle. Ja no vieläkin liittyy tosi isosti mun elämään, niin mä haluan pitää joitain hevosia sitten muistona. Mutta tuossa kesällä mä mietin tosi pitkään sitä, että pitäisikö mun myydä poju. Mä nyt oon toistaiseksi päätynyt siihen, että mä en myy pojua, mutta se on ehkä se, jonka mä saattaisin myydä. Ja myös Valekroa mä oon miettinyt yhdessä vaiheessa tosi paljon, että pitäisikö mun myydä se, mutta ainakin nyt mä oon oppinut kiintymään Valekroonkin niin paljon, että en mä nyt heti oo niitä myymässä, mutta mahdollisesti jossain vaiheessa. Sitten on kysymys, että miten määrittelet tilareidesi hinnan? No tilarien ja myytävien hinnat, nehän on samoissa kategorioissa ja mä määrittelen ne ihan sillä, että ne materiaalit, eli kangas, sitten onko tukikangasta, harjamateriaalit, sitten vaikka tummennuksia, jos tarvii tehdä, että mitä niitä materiaaleja kuluu, ne materiaalikulut. Ja sitten on tietysti työtunnit, eli mulla menee hevosen tekemiseen karkeasti tosi paljon riippuen hevosesta, niin noin 6–15 tuntia. Niin mun pitää saada tuntipalkkaa siitä, kun mä teen noita. Ja mä en halua millään kuitenkaan euron tuntipalkalla niitä tehdä, joten joo, mun pitää saada rahaa siitä mun tekemästä työstä. Kuinka monta kepparia oot yhteensä tehnyt? Mä en ole pitkään aikaa taas laskenut ja mä en ole nyt vielä laskenut, että montako mä oon tehnyt edes tänä vuonna. Reilu 50, mutta kyllä se on varmaan siellä 300, että 300 hevosta on tehnyt kaikkien näiden vuosien aikana. Sitten taas tämä, että mikä on sun nimi. Mä en tiedä, miksi teitä kiinnostaa näin hirveästi mun nimi. No, kepparipiireissä mua on nyt kutsuttu nimellä Katatu. Se on ollut mun nimimerkki hyvin monta vuotta. Mutta mun oikea nimi on Jaana, jos te nyt välttämättä haluatte sen tietää. Lempieläin. Lempieläin on edelleenkin kissa, mitä meilläkin on. Millainen musiikkimaku sulla on ja kuunteletko K-poppia? Mulla on tosi laaja musiikkimaku. Viime aikoina on ehkä eniten tullut kuunneltua suomiräppiä. Ja en kuuntele K-poppia enää ollenkaan. Yhdessä vaiheessa mä kuuntelin aika paljonkin. Mutta sit multa meni ihan maku siihen, kun kepparipiirissä joka paikassa rupesi tulemaan sitä K-poppia, niin mulla meni ihan täysin motivaatio siihen. Mut joo, no sit tulee hyvin laajalti kuunneltua. Mitään heviä tai metallia mä en kuuntele, mutta aika lailla kaikki muu menee. Kuinka monta kaavaa sulla on keppareille? Mulla on normaalikokoiselle 2 kaavaa, eli tää 2019 vuoden malli, jolla mä suurimman osan hevoista on nyt tehnyt ja teen kaikki myytävät. Sitten mulla on vielä 2018 vuoden malli tilausvalikoimassa ja
Edelleen monet on halunnut tilata sillä mallilla, joten mä oon ajatellut pitää sen yhä edelleen tilausvalikoimassa. Ja sit mulla on noille varsoille oma kaava ja miniponeille tietysti, koska ne on eri kokoisia mitä sitten normaalit. Mut niinku erikseen roduille mulla ei oo kaavoja, koska mä en osaa tehdä silleen niinku rodun mukaisesti oikeastaan. Esimerkiksi tilauskaavakkeeseen siihen voi määrittää sen rodun. No, vuonohevostarapit nyt on suht helppoa tehdä ja kuponit. Mulla ei ole niinku 10 eri hevosrotujen kaavoja kuitenkaan olemassa. Käytätkö tukikangasta? Kyllä mä käytän tukikangasta kankaissa, jotka sitä tarvitsee, eli esimerkiksi velboa, sit mulla on pehmokangasta ja sit joku erikoiskankaat, eli just sellaiset kankaat, jotka venyy paljon, joustaa, niin ne tarvitsee tukikankaan, koska muuten sit se hevosen muoto muuttuu täyttäessä, koska se kangas joustaa joka suuntaan. Ompeleetko hevoset käsin vai koneella? Mä ompelen hevoset sekä käsin että koneella, eli näytän nyt tästä suokerilla. Mä ompelen osittain koneella, eli kaula täältä alhaalta johonkin tänne asti mä ompelen koneella. Sitten mä ompelen tästä turvan suun nämä muodot täältä käsin, koska mä pystyn tekemään taitokset paljon helpommin mitä ompelukoneella. Ja kuitenkin mä pystyn tekemään yhtä pientä ommelta sit mitä se ompelukone on. Joten se ei niinku haittaa, että tekee osan koneella, osan käsin. Ja sitten taas täältä mä teen koneella. Ja sitten täällä on kysymys, mikä on sun YouTube-kanava. No mun YouTube-kanava on Share Hobby Horses ja sitten mun Instagram on Share Hobby Horses yhteenkirjoitettuna. Blogi on Kohote Shieron elämää, sieltä kautta pääsee esimerkiksi myyntisivuille. Ja sitten Share Hobby Horses löytyy netistä vaikka googlaamalla noin mun tilaussivut. Oletko koskaan värinyt sun hiuksia? Olen. Jollain videolla varmaan näkyykin, kun mulla on punaiset hiukset. Ja ehkä täältä pystyy vielä näkemään tän juurikasvun jotenkin. Eli mulla on vielä latvat on hieman eri väristä, mitä on sitten täältä ylempää. Tästä näin näkee. Ja siitä nyt on jo varmaan pari vuotta, kun mulla oli punaiset hiukset. Lempiherkku. Pystyisinpä mä edelleen sanoa tähän, että ei mä en syö herkkua, että mulla on jo lempiherkku, mutta tämä mun poikaystävä on vähän saanut mut lipsumaan tästä herkuttomuudesta, niin varmaan noin Pringlesin sour cream et onion sipsit on. Niitä tulee syötyä välillä. Ja sit varmaan ihan perusmaitosuklaa on kans ihan fine. En mä oikeastaan niinku yksin ikinä syö mitään herkkuja tai sipsejä tai tällaista. Suosikki ja inhokkivaihe kepparin teossa. Suosikkivaiheen mulla on nykyisin ehkä harjan tekeminen. Mä oon löytänyt sen sellaisen kivan, helpon tavan ja nopean tavan tehdä harjaa, niin mä tykkään hirveästi tehdä harjaa nykyään. Ja inhokkivaihe olisi joku korvien tekeminen tai sit silmien ja sierainten tekeminen. Mulla kestää niissä aina hirveän kauan ennen kuin mä pääsen niinku edes aloittamaan. Ja ennen kuin mä löydän niinku jonkinlaisen inspiraation alkaa leikkaamaan silmiä. Ja se ei ole niinku silmien ja sierainten ompelu, se on ihan kiva, mutta sit se niinku leikkaaminen, vaikka se on aika niinku lyhyt vaihe, samoin kuin vaikka korvien leikkaaminen, niin se on jotenkin, mä en tykkää siitä. Milloin pidät seuraavan arvonnan? Seuraava arvonta mä taisin puhua, että mä pidän jonkun pienemmän siinä vaiheessa, kun mä saan YouTubeen 15 000 seuraajaa. Ja sitten jonkun isomman, jos on esimerkiksi ilmainen tilaushevonen palkintona, niin semmoisen mä pidän sitten, kun on 20 000 tilaajaa YouTubessa. Sitten täällä on kysynyt, että siis onko sulla valokuvausblogi? Joo, tästä oli jotain puhetta jossain Insta-storissa. Niin mulla on siis valokuvaussivu tai blogi, jossa mä julkaisen niitä mun drifting-kuvia, mun ottamia drifting-kuvia. Eli siis autoista nyt on kyse. Ja se on nimellä j.talkreen. Voin linkata tämän kerran tonne videon alle. Eli toi. Joo, nyt meiltä loppu kysymykset ja varmaan tää videonkin on aika loppu. Mulla on varmaan kohta tunnin verran materiaalia, jotta ei tule hirveän pitkä video, niin nyt mä sanon, että kiitos kaikille, jotka lähetti kysymyksiä. Ja ei muuta kuin sitten nähdään seuraavassa videossa joulukuussa viimeistään toivottavasti. Ja moi moi!